Mä löysin miehen. Mennään katsoa, kuka tuolla on. Mennään katsoa. Mikä hieno auto? On. Vai pimeet täällä on? On, pimeetä on. Kesäilta. Mepäs katsoa, ketä löytyy siellä autosta. Mulla on mikrofoni. Hyvä. Tää on uusi. Noni. Morjens. Terve! Morjens. Mitä kuuluu? Pelkkää hyvää, kiitos. Täällä on aika lämmin. Täällä on lämmin. Eikö sä käynyt uimassa? Olen käynyt. Mä otin, mulla oli viimeksi semmonen Janne Rahvara. Oi! Mun kotka lähti jälleen. Tää ainakin jäväkkää. Aika, rupee tissit pullistelemaan, kun näkee noin meidän miehen. Niin. Kuka sä oot? Mä oon Juhis. Juhis. Moi. Terve. Miks sä oot Sinitaivaan bussissa? No, en mä tiedä oikeastaan. Tavallaan soitan tuossa bändissä. Tavallaan? Tavallaan. Millä tavalla? No sillä lailla, että sillä niinku rumpuja, jotka mä oikein saa soittaa niitä, niin sen takia tavallaan soittaa. Haluatko rumpujen taakse? En oikeestaan. Se on kuitenkin aika tommonen... Iso. Ketä muita teidän bändissä on? Meillä on täällä, Kankia. Kanki? Kanki. Kovihää. Mikä? Jari, eli Jari on täällä, sit on Jukka ja kesäpoika Sami, sit on Petri ja sitten Timo. Eli Markku on kesäpoika, teettekö te kalenterin? Ei itse asiassa, ensi vuonna ehkä. Poikakalenteri? Juu, ensi vuonna ehkä. Jäämme odottamaan. Jäämme odottamaan, kyllä. On hieno kesätukka. Kiitos. Tuommoinen nukkahomma, näitä ihan joka jätki saakka tällaisen. Ei, aika söpöä. Niin on. Siis kun tää pehko tuntuu jotenkin kuumalta. Joo, joo. Tää on niinku uusi luukki. Kiva toi huulikon homma. Onko se ihan sekasin? Erittäin mukava. Ei oo sekasin. Mä en oo vielä päässyt silleen, että se niinku... Mitä? No kun se mainostetaan tämmösenä niinku intohimoisuutena tai joku tämmönen. Oh, intohimoisuutena. Hei, siis sä niinku soittelet? Juu, mä soittelen. Minkälaista musaa? Meidän tommoista suomalaista tanssilava musaa. Eli käytännössä me ollaan humppabändi, jos näin voi sanoa. Humppabändi? Joo. Mutta soitatte muutakin? Kyllä. Ihan kaikki. Mikä sun lempikappale? No sanotaan sitä... Ei välttämättä omaa tuotantoa. No, heitetään tässä kohtaa, että Eagles Orchestrin Desperado vaikka esimerkiksi. Hieno. Se on hieno. Samoin Hotel California toimii myös nimenomaan. Kotka, se on oikein mukava kotka. No mitä muuta sä kerkit tekee kuin musiikki? En oikein mitään. Urheilen paljon. Juokset sä niinku tossa bussissa vai kun eestaas? Mä juoksen bussissa eestaan ja sit mä työnnän sitä bussia niinku ylämäessä ja kaikkea tollaista. Herra jumala, sulla on aika isot lihakset oikeesti. Ei oikeesti. Mut siis ne näyttäis. Niin ne näyttäis, mut ei ne oikeesti ole. On aika, on. Aika, moi. Mä en oikein kerro. Mä oon lomalla, niin mä en saa leittää. Mä ymmärrän. Mä yritän. Sitä kiva. Oh, mä tänään ompelin tän. Tosi mukava. Tosiaan se supermiesa on suoraan hiljaa kuumaa. Tuo on oikein mielenkiintoinen. Hyvä. Mennäänkö kohta uimassa? Esimerkiksi. Hyvä. Keikan jälkeen. Joo. Ja kiitoksia paljon. Kiitos. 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 Hei, se jäi se. Saat se kiinni sen? Vai. Sitten vielä täällä tämmönen ekstra kysymys. Laitan mä tämän kiinni. Oota. Anteeksi. Mä en nyt oikein ymmärrä, että... En mäkään. Joo, siis kaikin puolin hieno meininki. Joo, hyvä. Ja oikeesti suosittelen kaikille lämpimästi. Kiva, kiitos. Kiitos. Voi herranjuma.